kulunut vuosi itsenäisen vapaan Suomen historiaa. Vuosi, joka piirrettiin aikakirjain lehtiin tulella ja raudalla, verellä ja kieltäymyksellä. Vuosi, jonka kuluessa jokainen maapallomme asukas oppi tietämään, mitä on Suomi ja suomalaisuus. Itsenäisyyspäivän karussa hämärässä seisoi itsenäisyyden kuusi ikivihantana vapautemme tunnusmerkkinä. Juuret syvällä siinä hyvässä maassa, jonka jokainen kapan ala on omaa armasta kamaraa. Vaan itsenäisyyspäivän harmaa taivas kaartui toisenkin näkymän ylle. Täällä on rakas maa kätkenyt poveensa vapautemme kalliin hinnan. Aseveljeys, korsuissa taottu ja etulinjojen hornan kattilassa karaistu, on kestänyt yli rajan suureen tuntemattomaan. Se on täällä saanut pyhän kirkastuksensa. Valkoisten marmorilaattojen jäyhät rivit, ne ovat 1940 itsenäisyyspäivän alttari, jonka edessä vapaa kansa kumartuu herransa puoleen, kiittämään häntä kalleimmasta rikkaudestaan, josta se on suurimman uhrinsakin kantanut. Mutta joulukuun 6. päivän taivaan alla hulmuaa mahtavana siniristilippu, itsenäisyytemme symboli. Tuhansittain olimme keräytyneet viettämään tätä kallista päivää aseveljeyden ja yhteistunnon merkeissä. Jännittyneenä odotimme häntä, miestä, johon kuluneena talvenna koettelemusten kuukausina olimme katseemme kääntäneet. Hän saapui ja tuhannet päät paljastuivat, tuhannet silmäparit seurasivat sotamarsalkkaa, kun hän vakaan verkkaisin askelin kulki riviltä riville. Siinä oli hänen armeijaansa, pienistäkin vielä harvennein rivein, vaatimattomana ja hiljaisena, mutta se oli kuitenkin armeija, jonka vertaista ei tämä suuri sotapäällikkö koskaan aikaisemmin ollut nähnyt. Pitkään viivähti hän invaliidien edessä ja äänetön hartaus levisi yli suurtorin hänen katsellessaan miehiä, joiden verellä tämä itsenäisyyspäivä saattoi koittaa. Kilvissään kantoivat nämä miehet joukko-osastojen ja taistelukenttien nimiä, jotka viime talvena avaruuksien läpi kantautuivat yli koko maapallomme. Siellä olivat edustettuina Kollaat ja Kainuut, Taipaleet ja Tolvajärvet, Koivistot ja Viipurin lahdet. Kaikki nimiä, jotka ikuisiksi ajoiksi ovat sinetöityinä historian kunniakkaimmille sivuille. Ylipäällikkönsä ohi marssi tämä armeija, kadettikoulu etunenässä. Siinä polkivat suurtorin kivistä pintaa jalat, jotka vuosi sitten kantoivat miestään kohti vastustajan rautasadetta tai hiihättelivät häntä peninkulmaisilla partioladuilla. Siinä kiintyivät sotamarsalkkaan silmäparit, jotka talvisessa yössä olivat värähtämättöminä katsoneet kuolemaa silmästä silmään ja vartiopaikoillaan valvoneet rakkaan maamme itsenäisyyttä. Yli yön sinun korvaasi, veljeni, soi rajun, ankaran laulun tahti. Me seisomme kumpikin, minkä voi karun kaukaisen rannan vahti. Kun kutsui riveihin synnyin maa, mikä saattoi sen miehiä estää? Monet hanget joukkomme kahlata saa, mutta taistellen käy se ja kestää. Olen seisonut hangessa pakkastien, olen tarponut lippumme myötä. Sinä jossakin liet, minä jossakin lien. Yö kummankin, Suomen on yötä. Me palaamme kerran lävitse yön, me kohtaamme toisemme kerran. Ja jos kaadunkin täällä, missä nyt lyön, olen antanut miehen verran. Yli yön sinun korvaasi, veljeni, soi karun vartiolauluni soitto. Pyhä on isän maa, joka yhteen toi koko Suomen, ja Suomen on voitto.